Tervetuloa Pohjois-Espoon Kalajärvelle. Me paikalliset asukkaat haluamme alueemme kehittyvän ja tähän tarvitaan uutta rakentamista. Täällä on vireillä useita kaavoja, mutta yksi niistä on ristiriitainen. Kalajärven kallion kaavaa on vastustettu jo 80-luvulta alkaen. Kalajärven kallio on kaavahankkeista kaikkein pienin. Sillä ei ole käytännön vaikutusta alueemme kehittymiseen. Kaavaa vastustavat paikalliset asukkaat, kaikki alueella toimivat kansalaisjärjestöt sekä lausuntoja antaneet viranomaiset. Vastustus on niin yhtenäistä, että on jäänyt epäselväksi, miksi kaava pitäisi hyväksyä. Kalajärvi on hyvin matala ja sen vesi vaihtuu hitaasti. Kalajärvellä ei ole tulo- eikä laskujokia, jonka vuoksi valuma-alueella tapahtuvat muutokset ovat järvelle vaaraksi. Kalajärven kallion rakentaminen lähes kolminkertaistaisi rakennuskannan järven valuma-alueella. Tämä huolestuttaa asukkaita ja asiantuntijoita. Kaava-alue on kaupungille kallis paikka rakentaa. Verrattuna normaaliin kaava-alueeseen, tähän kaavaesitykseen on sidottu useita lisäkustannuksia. Teiden ja vesi- ja viemäriputkien rakentaminen kalliolle on kallista. Kunnallistekniikan runkoverkon kapasiteettia pitää lisätä sekä laajentaa kunnallistekniikka järven ympärille. Tarvitaan uusia teitä, olemassa olevien teiden levennyksiä sekä Vihdintien alikulkutunneli. Kalajärven kallio on maakuntakaavassa virkistysaluetta. Se myös rajoittuu luonnonsuojelualueeseen, jota vuonna 2008 laajennettiin osana Espoo 550 suojeluhanketta. Kaavaehdotus tukeutuu vanhentuneeseen yleiskaavaan, joka on laadittu 80-luvulla. Minkäänlaisia vaikuttavuusarviointeja vesistöihin ei tuolloin tehty. Myös asemakaavaehdotuksesta tällainen puuttuu. Tänä syksynä on aloitettu kauan odotettu Pohjois-Espoon osayleiskaavan uusiminen. Tästä syystä ehdotamme, että kaavaesitys palautetaan kaupunkisuunnitteluun, kunnes vesistöarviointi on tehty ja Kalajärven kallion rooli osana kasvavaa Kalajärven ympäristöä on selvitetty. Yleiskaavan valmistelu on jo aloitettu ja ensimmäiset luonnokset ovat saatavilla jo keväällä.